Nytkin olette tunkeneet torppaan paasaamaan näitä ihanteiden vaatimuksia, mutta ei näillä ihmisillä ole varaa niihin. Ei ole tuon korkeampaa käsitystä Hjalmar Ekdahlista, niin miksi te tuhlatte niin paljon aikaa hänen kanssaan? No herra jumala, tässä ollaan kai jonkunlaista lääkäriä. Täytyyhän minun pitää huolta kotitaloni sairaista. Kaskas, onko Hjalmar Ekdahlkin sitten sairas? Suurin piirtein kaikki ovat. Paha kyllä. Ja saanko kysyä, mikä on teidän hoitonne Hjalmarille? Se tavallinen. Yritän ylläpitää elämän valhetta. Elämän valhetta? Taisin kuulla väärin. Ei, ette kuulleet väärin. Sanoin elämän valhe. Sillä elämän valhe, se on parantava periaate. Viekää keskiverto ihmiseltä elämän valhe, niin viette onnen.